Siellä alkaa se hidas jakso. Niin siis se on niinku tavallaan semmoinen siirtyminen sfääreihin. Mun mielestä se on aina tosi pelottava hetki, kun sä kuvittelet musiikkia, sä kuvittelet sen musiikin luonnetta. Ja kuinka sitten sä ryhdyt siirtämään sitä paperille. Ja kun mä alan kirjoittamaan sitä, niin mä alan sitä myös tekemään vähän niinku itseltäni salaa. Että alan pahan tässä vähän kirjoittelemaan, mutta tämä kaikkihan voi muuttua. Musiikki oli ollut oikeastaan mun koko elämän todella tärkeä asia, mutta mä koin itseni myös hirveän vajavaiseksi siinä ja koin sen, että mulla ei ollut tarpeeksi kykyjä esimerkiksi esiintymään, koska mä olin ihan hirveän ujo. Hei, ihana olla täällä. Hyvää päivää, rakkaat lapset. Täällä on meillä eräs oppilas Emil tuolla, joka on säveltänyt yhden pienen kappaleen, mitä ja nyt me ajattelimme, että tämä olisi ihana esittää teille. Aiku kiva. Tosi kiva. No siis mä pyrin Sibelius Akatemiaan voidakseni opiskella Paavo Heinisen luokalla. Onneksi Paavo Heininen halusi mua opettaa, koska sävellyksen professori ei halunnut mua opettaa siitä syystä, että mä olin nainen. Mun kuuntelukokemus Kaijan musiikista on usein sellainen, että hän luo tämmöisen 360-kolmiulotteisen tilan, johon minut kutsutaan kuulijana ja sitten mä voin olla siinä tilassa ja tavallaan niin kuin luoda oman aikajanani sen tilan sisällä. Koko mun elämä multa on kysytty, että minkälaista musiikkia mun vanhemmat kirjoittaa. Ja sit on tosi vaikea vastata semmoiseen kysymykseen, miten voin yhdessä tai parissa sanassa kuvailla jonkun kieltä. Sehän on musiikki, hän on kieli. Tehdä töitä yhdessä on myös tapa viettää aikaa yhdessä. Voi muuten aina tehdä omia projekteja vähän muualla. Tai eri kaupungeissa tai maissa jopa. The image is in itself inspired both by the Northern Lights and by the music itself. And when we do it as a live version, I can actually control some of the parameters live. We are a group of people from another generation that is now taking over your music, and I think that must be quite interesting. It's really enriching for me, and it's so interesting. But of course it makes me realize how long time I have been composing, and how old I am, or how old I must be. Like seeing Alisa conducting Lichtbogen. Yeah. Yeah, that's surreal, I can imagine. I mean, what? I never even thought that I would have children when I composed the piece. Yeah. As a performer, I think my duty is to also show to the people that it's not the work of a female composer, but just of a great composer, as great as Beethoven, Sibelius, or Bach, in my opinion.